Kokkolalainen Iida Peltoniemi, 19 vuotta. Olet valmistumassa putkiasentajaksi. Onko se harvinainen ala nuorelle naiselle? On ainakin Kokkolassa. Etelä-Suomessa on kuulemma yleisempää, mutta Kokkolassa on harvinainen ala. Ammatillista koulutusta uudistetaan. Puhutaan isosta reformista. Mitä näet hyviä ja huonoja puolia siinä, että esimerkiksi oppiminen työpaikalla on lisääntymässä? No hyviä puolia on ehdottomasti se, että he, jotka oppivat parhaiten tekemällä, niin saavat varmasti tästä kaikista parhaan hyödyn irti. Mutta sitten taas he, jotka tarvitsevat sen teorian siihen pohjalle, niin heille se tulee varmasti olemaan rankempaa. Miten itse opiskelijana koetko, että sinulle olisi sopinut se, että otat paljon itse vastuuta tekemisistäsi? Ei ainakaan siinä ensimmäisten vuosien aikana, että se on vielä semmoista kypsymistä itse kullekin, että sitten se 3. vuosi on luonnollisesti sitten itsenäisempää.